No niin, päävalmentaja Mika Lehko, sua ensimmäinen europeli ylihuomenna. Ensimietteet arvonnan jälkeen vastaan tuli FK Atlantas. Ei tunneta joukkuetta. Miten se tunnetaan nyt? Kyllä se tunnetaan niin hyvin kuin sitä voi vaan tunteita sen ennen sitä ensimmäistä live-kohtaamista, että ollaan valmennustiimin Vesa Vasara käynyt katsomassa paikan päällä. Me ollaan tutkittu heidän 3-4 viimeisintä peliä ja saatu 4-5 viimeisintä peliä ja saatu sieltä kaikki se informaatio kyllä videokuvan tai live-katsomisen kautta, missä heidän vahvuudet on ja millainen joukko on kysymyksessä. Voisiko sanoa tietysti, että perusduunia, mutta kaikki on mennyt hyvin sen perusduunin tekemisen kanssa, että kaikki on niin kuin kohdillaan. Lisäksi on sanottava tietysti, että heillähän on sarja käynnissä, niin kuin Suomessa pelaavat samaan aikaan tätä sarjaa, niin silloin heitä oli helpompi niin kuin scoutata ja virallisia pelejä, että aina vaikeus saattaa näissä eurokapeissa tulla silloin, jos ei ole kyseisen vastustajan kyseinen niin kuin maan sarja alkanut, jolloin heillä on vaan treenipelejä alla ja silloin ollaan joskus scouttaamisen kanssa vähän vaikeuksissa. Minkälaisia asioita tässä scouttaamisessa on nyt sitten joukkueesta löytynyt? Joo, kyllä semmoista vahvuudet. Heillä on aika suoraviivainen pelityyli, varsinkin heidän kotikentällä, mikä ei ihan niin kuin täydellisen tasainen nurmi ole ja saada pallo ylimmälle neljälle pelaajalle aika suoraviivasti. Ja sieltä löytyy kyllä taitoa, nopeutta ja kombinaatioita ja kykyä pelata niin kuin fudista niin kuin, aika niin kuin eri lailla. Vaarallisia pelaajia siellä menemään linjan taakse ja laukauksia, kaukolaukauksia, erittäin hyviä. Muutamat pelaajat pystyy boksi ulkopuolelta laukoo pallon maaliin ja sitten se keskisektorin puolustaminen, alemmat kaksi KK:ta hakevat paljon riistoja siitä ja taas toimittavat ylimmälle neljälle pelaajalle aika nopeasti pallo ja heillä sitten aika niin kuin hyviäkin niin kuin vaarallisia hyökkäyskombinaatioita. Siinä ehkä semmoinen iso kuva, aina erikoistilanteet on niin kuin vaarallisia, keskityksiä tulee. Ei siellä mitään ihmeellistä sen suhteen, mutta aina kun palloa pelataan meidän boksiin, niin pitää olla tietysti niin kuin valmiina siihen. Ja kokonaisuutena mä näkisin, että kun me saadaan heiltä ne tietyt hyökkäyksen aseet pois, niin me ollaan kyllä vahvoilla. Me pystytään kyllä hyökkäämään ja aiheuttamaan myös sitä kautta tuhoa vastaan kohtaan. Keskiviikkoaamuna lähtee charterkone Liettuan Klaipedaan. Mitä siinä viimeisen vuorokauden aikana vielä ehditään tehdä sitten paikan päällä? Joo, aamupäivän lähdetään, päästään hotellille lounaaksi, pieni lepo ja palaveri. Sitten lähdetään viimeistelyharjoituksen ottelustadionille samaan aikaan kuin seuraavan päivänä kick-off. Ja saadaan tuntuma siihen alustaan. Mahdolliset hienosäädöt, sen takia vielä pelisuunnitelmaa ja totta kai semmoinen köykäinen terävä treeni myös tärkeä, että ollaan valmiina fyysisesti siellä henkisesti seuraavan päivän koitokseen. Ja seuraavan päivänä semmoinen aika rutiininomainen siellä vähän ulkoillaan ja joku palaveri ja lounasta ja lepoa pääasiassa ja sitten iltaa kohti. Minkälainen iskukyky meidän joukkueella on? Minkälainen joukkue lähtee matkaan maalivahtia myöten? Joo, sama oikeastaan joukkue, mikä on viime peleissä ollut terveenä vielä niin, että Thomas Dene lisäksi, joka missasi 2,5 peliä tuossa, niin hän on tervehtynyt ja on mukana ja ei ole, jää myöskin niin kuin Helsinkiin monta hyvää tervettä pelaajaa, että meillä on erittäin hyvä tilanne. Selvä. Hyvää matkaa ja yhdessä Eurooppa. Kiitos.